Hei ja tervetuloa kanavalle jälleen uusien tarinoiden pariin. Tällä kertaa luen internetistä löytämiäni ihmisten kirjoittelemia paranormaaleja kokemuksia. Kiitos muuten kaikille tilaajille, tykänneille ja kuuntelijoille. Nyt mennään tarinoiden pariin. Mulle näitä on tapahtunut paljon ihan lapsuudesta saakka. Kerrotaan nyt tämmöinen harmiton ja kiva kummitus. Edellisessä asunnossamme oli kummituskissa, siis ihan sysimusta kissa. Se oli aina ja vain keittiössä, kiipeili tasoilla, pomppi paikasta toiseen. Yleensä lehahti tasolta lattialle ja katosi osuessaan maahan. Kutsuimme Anopin ja hänen miehensä kahville ja katsomaan uutta asuntoamme. Hetken kahviteltuamme mies katsahti minuun kummeksuen ja kysyi milloin oikein hankimme kissan. Kerroin, ettei meillä ole kissaa ja Anopin mies päivitteli ääneen, miten hän voi vannoa nähneensä juuri kissan keittiössä. Myöhemmin hankimme kissan itsellemme. Kissallamme ei ollut lupa mennä keittiön, koska se oli niin pieni. Kissa usein katseli keittiön ja siirsi suurieleisesti katsettaan tasolta tasolle ja tasolta lattialle, varmaan katseli kummitusystävämme. Yhtenä yönä heräsin kovaääniseen tömähdykseen keittiössä ja näin kissan pomppaavan lattialta tasolle. Aloin kovaan ääneen torumaan kissaa, kun se meni kielletylle alueelle. Silmäni tottuessa pimeyteen huomasin kissamme nukkuvan jaloissani. Sittemmin olemme muuttaneet pois. Harmi. Asunto oli turhan pieni, mutta kummituskissa oli kiva. Muistin näistä kissakummituksista, että mun vanhemmillani oli jonkin aikaa myös kissakummitus. Meidän vanha Kolli. Rakas kissamme kuoli yllättäen 13-vuotiaana sairaskohtaukseen isäni syliin, ja tuo menetys oli perheellemme todella kova paikka. Muutaman vuoden kissan kuoleman jälkeen olohuoneesta kuului joskus öisin pientä tassuttelua parketilla, juuri siten miten kissamme oli siellä öisin vaeltanut. Pari kertaa aamuisin heräsin siihen, kuin se olisi käynyt puskemassa mun poskea, kuten aina eläessään. Aika hassua. En edes muistanut tätä enää, kun tästä oli niin pitkä aika. Opiskeluaikana asuin vanhassa omakotitalossa, joka haisi homeelle. Meitä asui 4 opiskelijaa samassa talossa. Sen vessassa oli ruostunut peili. Kun istuin pöntöllä, niin vessan valaistus lepätti kuin tuulen puhaltama kynttilä. Se johtui kai vanhoista sähköjohdoista, en tiedä. Yleensä silloin tällöin myös peili pimeni siten, että peilin reunasta näkyi jonkun olkapää ja olkapäälle laskeutuvat hiukset. En koskaan uskaltanut käydä kurkkaamassa peiliin, sillä se pimeni välillä todella synkäksi. Samaan aikaan talon sähköt resonoivat mekaanista huminaa. Minulla tuli muutamista kerroista niin kamala olo, että kävin vessassa mieluummin lähikirjastossa ja harvoin oli pakko käydä öisin. Aina sama juttu, vaikka suljin silmäni, niin avattuani peilissä näkyi olkapäät ja hiukset. Toinen opiskelijoista sanoi samasta asiasta ja hän muutti pian pois. Minä olin vuokralla 4 vuotta. Talo on nykyään purettu. Kamalimpia oli viikonloput, jos oli käynyt ravintolassa, niin yövessassa oli pakko käydä ja humaltuneena kokemus oli vielä pelottavampi. Jos juna sattui menemään samaan aikaan, niin vessan peilikaappi tärisi ja kaapin ovet liikkuivat. Ne eivät koskaan liikkuneet siten, että olisin nähnyt hahmon kokonaisena. Aina vain olkapäät ja niille laskeutuvat
tummat pitkät hiukset. Jos voisin kuvailla parhaiten vessareissuja siinä talossa ja siinä ummehtuneen keltaisessa vessassa, niin joka käynti oli kuin yli 38,5 asteen kuume. Olin lukioikäisenä yksin kotona. Asuttiin maalla ja oli pimeä marraskuinen ilta. Äiti ja sisko olivat reissussa ja isä vielä töissä. Seuraavana päivänä oli muistaakseni biologian kokeet ja hiljaisessa, pimeässä oli jotenkin aavemaista lukea kokeisiin. Ajattelin sitten, että luenpa ääneen ja nauhoitan puhettani kasetille. Siinä nauhoittaessani puhetta yläkerrasta kuuluu yhtäkkiä hirveä kolina. Ihan kuin kattilakaapissa olisi kattilat ja kannet kaatuneet. Menin yläkertaan keittiön katsomaan. En ollut varmaan kertaakaan koskenut kattilakaappiin äidin poissa ollessa. Ja kaikki astiat olivat paikallaan kaapeissa. Tuli vähän ontto olo. Mietin jo, että olin kuvitellut kaiken, mutta samainen ääni kuului myös kasetilta, johon olin nauhoittanut kokeeseen lukuani. Soitin isälleni ja pyysin tulemaan äkkiä töistä kotiin. Soitin myös hänelle kasettia ja hän totesi vaan, ettei tiedä mitä se oli, olkiaan kohauttaen. Koskaan en äänelle selitystä keksinyt ja mielikuvituksen tuotetta se ei ollut. Olin paljon nuorempi, ehkä joku 12-14-vuotias, ja olin yöllä herännyt enkä saanut unta. Huoneen ovi oli auki ja kattelin käytävälle päin. Mun huone oli vanhempien makuuhuoneen ja vessan välissä. Sitten siinä katsoin, että isä menee vessaan ja vetää vessan melkein saman tien. Isäni ei kuitenkaan tullut takaisin, joten ajattelin hänen jääneen keittiöön. Melkein heti perään näen äitini ja sama juttu, vessanveto ja kukaan ei tule takaisinpäin. Kolmannen kerran kun tämä sattui minulle riitti, koska meillä ei ollut minun ja vanhempien lisäksi ketään kämpässä. Toinen juttu oli vanhan arkun näköinen korulaatikko, minkä olin siirtänyt huoneeni hyllylle aikaisemmasta olinpaikastaan. Aina kun olin käymässä nukkumaan ja valot oli sammutettu ja minä mukavasti sängyssä, tämän kyseisen korulaatikon kansi avautui ja rämähti kiinni, tai siltä se kuulosti. Tätä jatkui viikko ja yritin isälleni tästä kertoa, mutta hän ei meinannut uskoa ennen kuin hän itse todisti tapahtuman, kun juttelimme niin, että hän oli huoneen ovella ja minä sängyssä. Rasia piti taas äänekkään rysäyksen. Isäni siinä hetken ihmetteli ja totesi, että kai minä nyt sitten olin puhunut totta. Vähän aikaa siinä sitten hiljaa oltiin ja sitten isäni siirsi laatikon takaisin pöydälle, missä se ennen oli, ja sen jälkeen ei ole rämähdyksiä kuulunut. Kolmas sattui mökillä. Olin taas herännyt aamuyöstä, kun tuli hirveä jano. Makasin kuitenkin vielä hetken sängyssä ja totuttelin silmiä hämärään ja ajattelin, että nousen kun jaksan. Vähän aikaa köllöteltyäni ajattelin, että jos nyt sitten nousisi ylös ja hiippailisi tuvan puolelle juomaan. Minun sänkyni oli vastapäätä tuvan ovea, joka oli aina auki. Tupan katsoessa näkyi hieman vanhaa nojatuolia ja pöytä. Ennen kuin voisin, tein kuitenkin pienen tarkastuksen, koska pelkäsin pienenä pimeää. Kurkkasin oven suuta ja näin nojatuolissa jonkun jalat, selkänojaa ja muuta osiota tuolista ei näkynyt minun sängystä. Ikinä en ole niin paljoa pelännyt kuin silloin, kun näin ne jalat. Kuulemma oli muutkin joskus jotain havainneet tuolla mökillä pyörivän, kun se on äitini lapsuuden koti ja äitini vanhempien silmäterä, kun olivat vielä elossa.
Itselläni on joitain kokemuksia, mutta päällimmäisenä jäänyt mieleen, kun nukutin vauvaa pimeässä huoneessa. Pidin häntä sylissä ja kun vauva oli hyvin nukahtunut, nousin sängyn laidalta ja lähtin kantamaan pinnasänkyyn. Vähän ennen kuin pääsin pinnasängylle, joku tökkäsi minua voimakkaasti, mutta ei kipeästi mahan ja jalan väliseen osaan, niin kuin suoralla sormella olisi tökännyt. Vauva se ei voinut olla. Nukkui ihan paikoillaan sylissäni, eikä makuuhuoneessa ollut muita. Siellä ei ollut muuta kuin parisänkymme ja vauvan pinnasänky, jonka luona en vielä ollut. Tuon jälkeen en enää ole uskaltanut nukkua sillä puolella sänkyä. Siirryin valoisammalle puolelle oven viereen. Kuulostaa näin kerrottuna lattealta tarinalta, mutta oli todella voimakas kokemus. Toinen, mikä vähän karmii, on kun samainen lapsi nyt isompana 4-vuotiaana kertonut monta kertaa juttua, joka hänet oli säikäyttänyt pahanpäiväisesti. Hän nukkui viereisessä huoneessa niin, että näki sängystään suoraan huoneensa ovelle. Oli herännyt yöllä ja nähnyt, kun valkoinen ihminen oli mennyt hänen ovensa edestä meidän makuuhuoneeseen. Oli odottanut jonkun aikaa ennen kuin uskalsi tulla meidän keskelle nukkumaan. Toki voi olla, että unenpöppörössä nähnyt tavallaan unta. Näin olen hänelle koittanut selittääkin, ettei pelkäisi, mutta itse en ole ollenkaan varma, oliko unta. Kun olin muuttanut jo pois kotoa ja tulimme mieheni kanssa käymään yökylässä lapsuuden kodissani, kuulin parinakin eri kertana yöllä, kun joku nousi portaat ylös yläkertaan. Ketään ei ylhäällä kuitenkaan ollut, kaikki nukkuivat alhaalla täydessä unessa. Myös siskoni kertoi samoihin aikoihin ollessaan yksin samaisessa talossa, että oli kuullut ihan selvästi, kun joku oli ollut pesuhuoneessa. Oli säikähtänyt kovasti ja mennyt katsomaan, mutta ei siellä ollut ketään. Palattuamme viikonloppureissulta kotiin huomasin hangessa isot jalanjäljet, jotka menivät takapihallemme. Seurasin jälkiä. Ne kulkivat talon reunaa pitkin suoraan keskelle takapihaamme. Yhtäkkiä siinä keskellä pihaa jäljet vain loppuivat. Tutkin ympäristöä eikä paikasta ollut esim. Hypättykään minnekään. Jäljet eivät myöskään näyttäneet siltä, että niitä samoja pitkin olisi tultu takaisin. Kävin kysymässä naapurin vähän höperöltä mummolta, olisiko sattumalta nähnyt ketään epämääräistä henkilöä pihallamme. Juu, oli kuulemma nähnyt miehen, joka oli lähtenyt lentoon. Enkä ollut kertonut mummolle jälkien vain loppuneen. Vieläkin menee kylmät väreet, kun mietin asiaa. Toki voi olla vain jokin jäynä ja samoja pitkin olisikin tultu takaisin, mutta jäljet tosissaan olivat sellaiset, joissa kengänpohjien kuviokin oli painunut hankeen selkeästi. Olin 14-vuotias ja elettiin 90-luvun puoliväliä. Asuttiin silloin 3-kerroksisessa omakotitalossa, jonka vanhempani ostivat vanhana ja rähjäisenä. Remppaa olikin vähän väliä milloin missäkin osassa taloa. Jouduin asustamaan siskon huoneessa, kun huoneeni kautta tehtiin vesiä yläkertaan. Yhtenä iltana siskoni oli kaveriporukan kanssa vahtimassa minua ja pikkuveliäni, kun vanhemmat olivat jossain yötä pois. Muistan ikuisesti sen, kun pelasivat spiritismiä ja luulivat minun nukkuvan. Vielä tänä päivänäkin muistellaan sitä siskon kanssa. Karmivaa se oli, nimittäin siskon huoneen seinässä olevasta palapeilistä tippui 4, niin että tippuessaan se kaatoi tuolinkin.